No niin, hyvää sunnuntai-iltaa. Tässä tämmönen ruoka-annos maistelussa nyt sitten. Eli siinä on chili ja curry, ranskalaiset. Sitten on tämmönen possun suikalle pata, jossa on niin kuin vihreitä papuja, valkosipulimurskaa. Possupihveistä teen suikaleita paistoin. Ja niin sitten siinä on chiliä. Ja liemikuutio juomaksi. Mä nappasin mehua siitä. Maistellaan meillä tämmönen herkku. Siinä lihaa vähän raskiksi. Tosiaan raskiksessa on se chili ja curry mausteena. Oh wow. Onpa kyllä. Hyvä. Maistan tätä ranskiksi. Hyvä, kun tää on tää ruskea kastike. Tää kannattaa kyllä kunnon liemikuutiot laittaa kastikkeeseen ja hyvä suolaisuus. Lihan maku tulee. Ranskassa hyvin toi chili ja curry. On sitä potkua jonkin verran. Aika yllättävän hyvin sopii curry ranskalaisiin. Laitoin nää lihat tällä lailla pihvit paistoon ja tämmösiksi isoiksi pitkiksi suikaleiksi leikkasin sitten. Oh joo. On mureta. Mureta lihaa, hyvää kastikettä. Erityismaininta kyllä ranskalaiselle tää chili jauhe ja curry jauhe. Niin ja valkosipulijauhetta laitoin kans suolaa. Ne ranskalaisiin, niin ai. Todella hyvä. Vihreät pavut kanssa. Mukava koostumus niissä. On höyryävä kuumaa vielä. Mut semmoista illallista tällä kertaa. Loistavaa.